Katsos mitä täältä löytyy. Täältä löytyy helsinkiläisiä kunnallisvaaliehdokkaita. Moi moi, kuka sä oot? Moi, mä olen Hannu Luukkainen ja mä etsin täältä hyviä tuliaisia, kun mulla on 6 pientä lasta, jolle mä oon tämmönen ylimääräinen varamummo. Ja varmasti löytyy jotain hyvää. Sä oot Helsingissä ehdolla, eiks vaan? Kyllä vain, näin olen. No mikä sulla on tärkeä juttu vaaleissa? No ihan sama kuin aina ennenkin, että mahdollisimman tasavertaiset palvelut kaikille alueille stadissa. Mahdollisimman tasavertaiset palvelut kaikille alueille stadissa? Kyllä. All right. Millä numero sä tehdolla? 220. 220 Helsingissä. Hyvä numero, kyllä. Volttia. 220 volttia. Kyllä.